Makaroneja voit kuvioida vohvelipaperin avulla. Valitse ohut vohvelipaperi. Jos vohvelipaperi tuntuu kuivalta, käännä kuviot nurinpäin. Käytä vaan se, mitä tarvitset. Ja suihkauta ilmaan kosteutta. Ei suoraan tuon paperin päälle eikä värin päälle. Kuvioleikkurilla saat kätevästi nuo 2,5 senttimetrin kuviot leikattua tasaisesti. Olen suihkuttanut toisiin makaroneihin helmiäistä pintaan. Nämä kuviot kostutetaan joko pikerillä tai elintarvikeliimalla ja kiinnitetään. Kiinnitetään makaronin pintaan hetken aikaa pitäen siinä.